Piano. Spela den. Du spelar piano! Okidoki kaikki rakkaat kuulijani. Mä olen erittäin iloinen voidessani informoida teitä siitä, että nyt vihdoinkin voimme aloittaa tämän uuden ohjelmakokonaisuuden, ja siis osaston, sitä vitsiä en siis ymmärtänyt, hei. Mä olen erittäin happy siitä, että teitä on putonut niin paljon kivoja kirjeitä tälle osastolle, ja emme tietenkään voi lukea kaikkia näitä teidän hauskoja kirjeitänne, mutta ensimmäiseksi aiomme lukea Laila Annika Kyheröisen kirjeen, sitä vitsiä en siis ymmärtänyt, hei. Okei. No, tää on aivan selvä vitsi, ei tässä ole mitään, hei, semmoista hätää, mä selitän. Okei, no tässä Laila Annikka vitsissä on semmoinen asetelma, että siinä on tommonen erittäin tämmönen niinku sivellinen, vähän uskovainen tämmönen isoäiti, joka on kutsunut kolme poikansa tytärtä niinku luokseen sit kylälle niinku kahvin. Okei, no, isoäidillä on sit semmonen takajatus, että se haluu niinku tsekkaa vähän, että onks nää mimmit alkanut funtsalla jo vähän niinku tommoset syntiä, hei. Ja se tota, ne mimit on semmoisia 15-ikäisiä siitä ylöspäin. No okei, se kysyi niiltä sitten niinku ihan pokkana siinä, kun ne rystää koppiin siinä, hei, niin se kysyi niiltä, että hei, että minkälaista unielämää te vietätte, hei, että onks ollut mitään tommosia tuhmin juttuja unissa? Okei, no sitten ehkä se nuori mimi vastaa, että tota, kyllä mun täytyy, hei, niinku ihan rehellisyyden nimissä sanoa, että on ollut semmoinen aika karmea uni, joka on toistunut aina silloin tällöin, että mä oon nähnyt siinä niinku ton, tommoseen niinku, miten se nyt sanois, niinku miehen nää, no sukupuolikalut. Okei, no se mummo, se lehattaa tietenkin ihan mielettömän punaiseksi, mut sit se nieleskelee vähän aikaa, sit sanoo tyttäreni, että sun täytyy lopettaa tommosten unien näkeminen ja puhdistaa tuota, tää on syntiä tää uni. No okidoki, sit tää isoäiti jo pahaa peläten kysyi sit keskimmäiset systerit, että no minkälainen unielämä se sulla on sitten, hei, että onks tullut jotain vastaavaa niinku näkyville? No, tää keskimmäinen sisar, se vähän aikaa siinä niinku vetelee henkeä, sit se kattoo isoäitiä sillä lailla niinku vähän pälyille ja sanoo, että kyllä mun täytyy sulle mummi tunnustaa, että mä oon vähän nähnyt samanlaisen uudet, että pari kertaa ja samat vehkeet ja sit mä oon jopa ottanut ne käteen silleen sit. Okei, no isoäiti menee hyvin surulliseksi ja sanoo sille, että menepäs nyt siitä puhdistautumaan ja pesemään kätees. Samalla lähtee Raakel, se vanhin systeri siitä, se on jo semmonen 18-ikäinen. Isoäiti kysyy, että no mihin Raakeli lähtee, niin Raakeli sanoo, ei kun mä kipasin vaan tässä vähän niinku kurlaamaan. Okei, no Laila Annika kyselee tässä kirjeessä, että miksi Raakel tyttönen lähtee kurlaamaan. Okei. Uskoisin, että Raakel tyttösellä on tämmönen jonkinlainen, jonkinasteen, siis tämmönen hammastulehdus, ietulehdus, ja hän lähtee hoitamaan oman hygieniansa. Vitsinä en pidä tätä minään kovin ihmeellisenä. Okei, Vode, mä luulen, että mä annan nyt yhteyden sinne päin, koska siellä on vissi lähdöstä. Erittäin jännä tää 100 kypäaitata. Täällä Vode huitokisoista on alkamassa räjähtävä miesten 110 metrin aitajuoksu, jossa iloinen uutinen on se, että Suomen Jaakko Laapotti on selvinnyt arvonnalla loppukilpailuun. Minä uskon, että Jaska kyllä pärjää. Jaska on niin kova poika menemään aitoja, että siinä aitaa kaatuu, kun Jaska lähtee. Pojat ovat jo kyyristyneet siihen maaliviivan taakse, ovat ottaneet perrarit pois ja ovat siinä oikein jännittyneen näköisenä. Me toivomme kaikki, Jaakko, sinulle, että sinä onnistut nyt kerta kaikkiaan. Lähettäjän pislari nousee ylös. Nyt hermoja kutkuttavat hetket valmiita. Ja nyt lähtevät pojat juoksemaan. Jaska nousee jalka erittäin mainiosti. Jaska ensimmäinen aita menee loistavasti. Toinen aita, hienosti tasarintamassa menevät pojat, kolmas aita. Kyllä on Jaskakin muuttunut niin valtavasti niistä ajoista, kun mehän olemme koulukaverista asti olleet Jaskan kanssa siis ihan oikein parhaat ystävät kerta kaikkiaan. Jaskan kanssa minä muistan semmoisen ihan hauska hetken, kun joku vietti meidät poikaviikarit laittoi tyttöjen vessan alle kurkkimaan sieltä ja tupakalla vielä siellä härnäytiin tyttöjä ja kun ne olivat siellä sitten aivan tarpeita tekemässä ja oltiin siinä rehtori tulee, se meillä oli naisrehtori vielä, semmoinen
semmoinen oikein kuiva kaakka se tuli ja jälkiistuntohan siitä seurasi. Me Jaskan kanssa naureskeltiin siellä luokassa, se oli niin hirveetä. Ja toinen juttu, joka minusta on niin mukava kanssa Jaskasta, tulee mieleen aina tämä, kun Jaskan kanssa oltiin laulutunnilla, oli tämmöiset laulukokeet meneillään ja meillä oli semmoinen oikein isotissinen lauluopettaja Saara nimeltään sitten alkoi vaatimaan Jaskalta sitten, että laulan nyt joku laulu, että saadaan numeroa antaa, niin Jaska sanoi, että saako vetästä sen, että kuolema raapii perhana, hetkinen, ai pojat tuli maaliin jo, näitkö sinä Rami on mennyt, no ei hätää, rakkaat radiokuuntelijat, huomennahan me saamme tämän kaikki lukea lehdeltä. Kuolemiin täältä Itä-Blogin muistokisoista. Avo, ole hyvä. Hei, tsaukki vaan kaikki aeropikkajat, eli ilmasihailijat. Okei, olemme päässeet tässä kurssissamme siihen pisteeseen, että nyt alamme irrotella jäseniä ja rentouttamaan niitä todella viimeisen päälle, okei? Vie handut vempauttamalla takakautta rajusti pään päälle, noin! Rusahtiko? Ja valmiina! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ja nyt vaihdat handut päinvastoin silleen, että vasen handu tulee oikein paikalle ja niin edelleen. Noin! Rusahtiko? Hyvä! Okei! Ja valmiina taas vaihtoon! Raju handujen vaihto nyt! Rouskis! 1, 2 ja vaihto! Vaihto! Vaihto, ja nyt lisätään tempoa vähän. Vaihto, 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 handu. Vaihda, handu, vaihda, handu. Noin! Nyt kestojennitys handuista on todella rekka, ja kätesi on ihanasti irti. Päästäksesi eteenpäin voitkin potkaista handus nyt huoneen nurkkaan tai soffan alle, okei? Okay. Inhottava jännitys kestojennitys handuista lopullisesti vekki. Noin! Ja sitten venytyksiä vasempaan nilkkaan, valmiina asetut seisomaan siten, että vasen nilkka on niinku taipunut silleen luonnottamaan asentoa alles ja heität äkkiä arvaamatta sille äkkiä koko raskaan kroppasi painon rytmisesti kyseisen vasemman klappin ja nilkkas päälle. Noin 1, 2, 3, noin pitäis alkaa tuntua ja noin, rouski. Sillä tavalla saatiin vasen klappi pois pelistä lopullisesti. Ja nyt pitää rajusti oikean ainoa jäljellä oleva klappi päällä. Siitä samalla rajusti irrotelle. Noin 1, 2, 3 ja vaihto. Toiseen suuntaan. Noin irtossa sekin siitä. No hyvä. Erittäin lippa. Nythän oletkin sit luultavaksi valahtanut selällesi. Silleen noin selkäpiss on siinä lattialla. Ja alammekin hakata raskaasti päätä lattiaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sillä lailla, 9, ja 10 on out, okei, kliffa, erittäin kliffaan. Nyt tän siis onkin juttu sillä lailla, että jos teistä joku vielä kuulee ääneni, joka luultavasti alkaa häipyä sellainen syvään tuntemattomaan, niin voin sanoa teille, että jääkää siellä lapsialle mentailemaan. Kyllä joku teidät korjailee iltaan mennessä. Tsaukki taap, hei!